Puheenvuoro Henrikalle ja muut voi keskittyä kuuntelemaan. Minä, Pavel Nedved. Okei, Henrikka Malkamäki. Lupaan kaikkien suopotkupallon MM-kisoihin osallistuvien nimissä kunnioittaa Vuorisuota, luontoa, suopotkupallon MM-kisoja ja ihmiskuntaa sekä noudattaa ja kunnioittaa kanssaurheilijoita, sääntöjä ja kaikkia osallistujia ja pelata reilun pelin hengessä. Vuorisuon henkeen kuuluu hauskanpito, reilun pelin meininki, ystävien tapaaminen, uusien ystävyyssuhteiden solmiminen ja suossa rypeminen ja yksi oma lisäys tietysti tämä ilojuoma. Ja hiljennytään vielä kuuntelemaan Maamme laulu. Ja kaikkihan tietysti laulaa näppärästi mukana. Oi maamme Suomi synnyinmaa, soi sana kultainen. Ei Laaksoa, ei Kukkulaa, ei vettä rantaa rakkaantaa. Kuin kotimaa tää pohjoinen, maa kallis isien. Kiitos. 16 kertaa maailmanmestaruudesta Vuorisuolla. Tätä voimme ehkäpä juhlistaa suomalaisella perinnemusiikilla. No niin. Sillä lailla. Pitäkää hauskaa, pelatkaa reidisti, älkää telko itseänne. Illalla nähdään baarissa, aamulla nähdään suolla, illalla nähdään taas baarissa ja aamulla nähdään taas suolla. Tervetuloa! Check it out! Ja jalalla korees! Puristi sukka skandaalis, mä vietän koko lomaa. Nyt saa tanssia, pöydällä, lattialla.